Sanotaan, että heitä on monta. He eivät pelkää raskasta likaistakaan työtä. Kertovat, että he tekevät likaisesta puhtaan, jätteestä jälleen käytettävää ainesta. Purkavat vanhaa, jotta joku pääsee rakentamaan uutta. Juuri he. Puhutaan myös, että heille asiakas olisi kuningas, palkkansa maksaja, taho, jonka sana ja toive on lakinsa. Pitävät myös sanansa, ratkovat huolia. Se, mikä asiakkaalle on ongelma, on heille kunniallinen, mutta arkinen tehtävä. Tehtävä, joka on ennemminkin ylisuoritettu kuin vain tehty, väittävät kylillä. He välittävät meidän kaikkien yhteisestä ympäristöstä yhtä paljon kuin välittävät toisistaan, asiakkaistaan tai lähimmäisistään. Heidän sanotaan olevan ainutlaatuisia.